Sebastian Strandvall. Niitä on monta, mutta yleisin on Seba. Mun perhettä. Vapaita viikonloppuja ja kunnon loma kesällä. Oikeastaan pienistä yksityiskohdista, jotka tekee elämän hyväksi, ettei mistään kauhean suurista asioista, mutta että elämän pienet asiat olisi hyvin kaikilla mun läheisillä. Kun oli aika mennä lukioon, niin hain myös Ööviksen musiikkilinjalle ja pääsin sinne sisään, mutta valitsin sitten urheilulukion. Espanjassa Vaasa IFK:n kanssa harjoitusleirillä tuli ostettua rantaroleksi ja joukkuekaverit sitten dissas, että maksasin liikaa siitä ja maksoinhan mä sitten lopulta liikaa ja se oli rikki ehkä parin viikon jälkeen. Batman, The Dark Knight. Alex Schulmanin kirjoittama Synda att älska. Yksi unohtumaton juttu on tietysti AMA-joukkueen debyytti, mutta sellainen vähän hauskempi oli, olisiko ollut C-junnuissa Vaasan IFK:n kanssa Uumajan turnaus. Huikea joukkuehenki ja lopulta voitettiin koko turnaus ja se oli sellainen, että me todellakin tultiin altavastaajina välieriin ja finaaliin myös. Että huikea joukkuehenki korjasi meille sen voiton ja se on jäänyt niin kuin muistoon ikuisiksi ajoiksi siitä. Toni Björk. Voutilaisen Jerryllä. Spagetti ja itse tehty tomaattikastike. Olisi kiva, jos kaikki ihmiset sais elää elämänsä ihan niin kuin itse haluaa. Mä muistan, että ainakin sen ensimmäisen kerran, kun isä vei mut ja isoveljen BK-IFK:n treeneihin, että taisi olla pari vuotta vanhempien joukkoja, mutta mä muistan jotenkin sen hetken, kun me seistiin kotipihassa ja valmistauduttiin lähtemään sitten ensimmäisiin treeneihin ja se oli niin kuin kiva tunne. Tuossa perheen WhatsApp-ryhmässä oli keskustelu, että miten kuuluu oikeasti pitää kädet ratissa niin kuin oikeaoppisesti. Että onko se niin kuin 10 vaille 2 vai onko se varttia vaille 3. La Casa de Papel. Jos tarvii selittää, niin se on tollanen huikea Netflix-sarja. Ja me katsottiin se ensin avovaimon kanssa ja sitten mä suosittelin meidän jengiläisille, niin nyt varmaan yli puolet joukkoista on katsonut sitä sarjaa ja kaikki tykkää siitä, että se on kaikille suositus. Viime pelissä Cupin neljännesvälierässä otettiin HJK:lta dunkkuun 4-1 ja itse ei päässyt kentälle, niin siinä kyllä suuttu, mutta samalla se on tällaista urheilijan arkea, että suuria tunteita aina. Futis on mulle rakas harrastus, josta on tullut ammatti ja jota mä haluan jatkaa mahdollisimman pitkään, niin kauan kuin mä nautin siitä niin paljon kuin teen nyt. Ennen vanhan kuvittelin, että en tule tekemään niin pitkää uraa, mutta kyllä mä nyt niin kuin tänä päivänä sanon, että mä haluan jatkaa mahdollisimman kauan, koska se on niin pirun hauskaa. VPS on Vaasan ykkösjoukkue ja koko Pohjanmaan ykkösjoukkue ja mä oon todella ylpeä, että mä saan edustaa Vepsua ja sitä myöten edustaa koko Vaasaa ja toivottavasti tuoda menestystä lisää tälle seuralle. Jerby on Suomen. Paras paikka Vaasassa on Jerby.